Yeah.
Thank you.
Stand by. Big photo of all of these.
Aiemmin päivällä tässä näkyy ihan hauska esimerkki, kun siellä meni, häntä odotettiin lähteväksi tuolta palatsista ja sitten siitä menikin roskakuski ohi ja hänkin sai valtavat suosionosoitukset osakseen, niin kyllä täällä niin kuin tää Charlesin mielenkiinto, se on valtava. I don't want them all.
lisää.